paikoillanne valmiin. Hep! Ja näillä kilpailu käyntiin. Erilaista tekniikkaa näyttää olevan leideillä tässä tarjolla, niin kuin tietysti asiaa. Vähän koitetaan pehmittää, joku maistelua myöskin, se on oikein hyvä. Että sen kannata sitä hyvää jäädellä uurata siihen, että sen vain ahmisi. Joo, sitä saa kuulemma lisää. Ja minulle on kerrottu, että ei hätää. Ne, jotka tässä kilpailussa, ne kolme onnellista, jotka eivät saa pokaalia, voivat lohdutuspalkinnoksi hakea jäätelöannokset tuolta osastolta. Nyt kannustusta! Täällä ollaan aika tasaväkisiä, mun mielestä näyttää toistaiseksi vielä siltä, että ei ole oikein tullut eroa. Hennalla on selvästi tommonen pehmittely. Sitten menee. Täällä otetaan hermassa kalella lämmin. Rauhallisesti, mutta tasaisesti. Joo. Vielä ei ole ihan selvää eroa tehty. Ei. Täällä on aika, Henrikka on aika hyvässä kynnessä. Joo. Hyvin sujuu. Tää on nyt se, toi on taitolaji. Ja voin kuvitella, että se on aika jäätävä laji. Siinä mielessä, että aivot ei saa olla hieman jäätävä. Varaansa. Joten kannattaa pitää paussia, jos alkaa yhteydessä. Sillä tavalla, että pää on liian kyllä. Tämä on hyvä, että sun pitää kyllä. Millä lailla sinä antaisit neuvoja jäätelöinnissä? Mitä siellä kilpaa? Ei siinä oikeastaan mitään taitolajia ole siinä, vaan pitää vaan rohkeasti laittaa jäätelö suuhun ja miettiä, että se ei ole kylmää ja niemästä pois. Miten mietit, ettei se ole kylmää, jos se on kylmää? Ei tässä nyt ainakaan mausta tämä ei jää kiinni kyllä tämän jäätelön suhteen. Loistavaa. Täällä itse asiassa tilanne edistyy. Täytyy käydä seuraamassa, että kukaan ei huija. Oho, Henrikka. Henrikka on pistänyt menemään. Nyt täytyy sanoa, että siellä... Pistäkääpä. No. Tässä nyt lähinnä näistä siltä, että Arja ja Henrikka tässä keskellä ovat aika hyvissä asemissa tällä hetkellä. Tällä hetkellä näyttää siltä, hyytyykö täällä laidassa. Ei vielä. Ei, mitä ne puhusteta. Siellä on aika tiukka tekniikka tässä keskellä meneillään. Ne otsat pois. Jäätely hyvä, kun yksin syö tai miten se tonkaa. Varsinkin jos joukossa syö. Voi kauhistu syödä nakkupuintoon. No niin, nyt voisi heittää kannut. Hyvänen aika. Henrikalla on enää hieman jäljellä. Mutta hyvin, aika hyvissä asemissa on myöskin Arja. Mut kyllä siinä niin käy, tässä se on. Henrikka iso pahkala. Yeah. Ja mikä oli meidän aikamme? 4.14.1. Jäätelön syönnin Suomen mestari naisten sarjassa. Henrikka iso pahkala. Kyllä. Kakkosta vielä odotellaan ja kolmostakin. Ja tässä kyllä täytyy sanoa, että nyt veti hiljaiseksi. Tää voisi olla yllättävän tiukka kakkosia, kolmosia, että taisi se lukkaan.
Katsotaan, löytyykö meillä... Miele! Se on tyhjä. Sieltä tuli toinen sija. Ja kolmannesta sijasta käydään tiukka taistelu. Niin pronssi on aina se tiukka. Maisemia ja pistellä menemään. On lämmin, on ihanaa, aurinko paistaa, linnut laulaa ja lämmin lainen lyö rantaan. Eikö totta? Joo, ei ole ollenkaan. Sinnikä, kyllä huomaatte, jäätelönsyönti on suhteellisen vakavaa puuhaa. Se ei paljon naurata tässä vaiheessa, niin se on. Mutta pyritään parhaaseen suoritukseen, niin siitä on leikki kaukana. Mutta nyt jo selvästi voittajan on helppo hymyillä tässä vaiheessa. Tunto alkaa palata pikkuhiljaa. Jaa, tasasta. Oletteko te harjoitellut aiemmin? Ei tällä kilpailuista. Sinä olet kilpailu. Ahaa, okei. Kilpakokemusta on jo takana pääsee. Hyvä. Jätän sen. Liian hyvää jäätelöä on tämä. Erittäin hyvää. Ja teidän yllä se on mielellään vähän isomman kassa. Miehillä on sitten vähän enemmän. Meillä on 800 grammaa syötävänä onnekkaan miehillä. Nyt näyttää siltä, että aika lailla tasasta ollaan vielä. Susanna, sulla on. Susanna ja Hanna itse asiassa. Tää Hanna tulee takavasemmalta. Yes. Täällä on pennittelytekniikka käynnissä. Se on varmaan nyt. Hyvä systeemi. Itse asiassa täällähän tullaan yllättävän. Musta hevonen on täällä laidassa. Rauhallisesti. Olet selvästi tekemässä yllättävää tuolta. Mitä tykötarpeita tähän ottaisiin? Haluaisi helpottaa sitä. Lämmin kaakao esimerkiksi vai tiedätkö vaan? Tarja. Onneksi olkoon. Pronssisia tuli siis Tarjalle. Loistavaa! Muita sijoja meidän ei tarvitse tässä jäätelösyönnissä nyt selvitellä. Todellakin kuuleman mukaan lohdutuspalkintona on kaikille Tarjalla jäätelöannokset tuolla osastolla. Hieno kisa takana päin. Huomenna kisataan sitten miesten
sarjassa. Mutta nyt on aika jakaa palkinnot. Palkintoja. Ja palkinnot tulee jakamaan tietysti jäätelöekspertti, niin kuin asiaan kuuluu. Ensimmäinen palkinto siis käy antamassa sitä erikoinen. Henriikka, iso pahkala. Sieltä lähtee pokaali. Ja myöskin rahapalkinto. Ja Henriikan aika oli siis 4.14.1. Kova aika. Kova aika. Suomen ennätys. Jee! Ja toinen palkinto, pokaali. Ja niin ikään rahapalkinto. Vaihdetaan vielä. Kivan näköisiä tommosia maljoja, jotka voi käyttää sitten vaikka jäätelöllä. Sitä voi syödä kesällä jäätelöä noista palkintomaljoista. Ja toisen kilpailijan aika oli 5.09.5, että selvä ero siinä on, ja tässä ei nyt tarvitse ruveta spekuloimaan sillä, että onko tässä tuomaripeliä ollut kyseessä. Ei ole. Kaikki kunnossa. Ja kolmantena viime hetkessä kilpailuun osallistunut musta hevonen. Siinä huomaa, että kannattaa osallistua kilpailuun jopa viime hetkessä. Ja hänen tarjan aika oli 9.36.3. Kovia aikoja saimme naisille ja isot aplodit. Me uhrautuivat teidän iloksenne. Mutta todellakin karvaan tappion. Siitä toipuu sillä, että käy hakemassa tuolta kioskilta ehdottoman hyvän jäätelön. Mutta käykää nyt kaikki ihmeessä hakemassa jäätelöä, tois todella hyvää. Ensi vuonna käydään pikkiputalla sitten.